Kirjoita etsimäsi kirjan nimi, kirjan tekijän nimi tai vaikka molemmat UF Primon hakuikkunaan. Valitse hakuryhmä kirjaston kokoelmat. Etsimäsi kirjaa voi olla joko painettuna versiona tai elektronisena versiona. Kaikista kirjoista ei ole olemassa e-kirjaversiota. Jos haluat lukea e-kirjaa, klikkaa linkkiä saatavilla verkossa. Tämän jälkeen seuraa Primon ohjeita. E-kirjat sijaitsevat vähän erilaisissa paikoissa. Jos olet etänä yliopistoverkon ulkopuolella, vaikkapa kotona, Primo pyytää sinua tässä vaiheessa kirjautumaan sisään. Kirjaudu sisään käyttämällä omia UF-tunnuksiasi. Painetun kirjan löydät hyllystä näin. Valitse ensin kirjasto. Tarkasta, onko kirjaa saatavilla, ja ota ylös se tieto, onko kirja hyllyssä kirjan tekijän nimen mukaan vai kirjan nimen mukaan. Molemmat vaihtoehdot ovat mahdollisia. Klikkaa auki sijaintiopas. Sijaintioppaasta voit tarkistaa, missä kerroksessa ja hyllyssä kirja on. Täältä löydät myös tiedon, mitä kirjan selkätarrassa lukee. Alla oleva kartta auttaa sinua suunnistamaan oikealle hyllylle. Muista, että voit aina kysyä lisäapua kirjastosta